Valtesmäki vastaan Yle-X. Moi, moi. No hei, kato. Täällä on meidän, tulitte kannattaa meidän meitä faneja tänne, taas täällä. Täältä toinen. Noin. Noin. Siis kerrankin me saadaan yleisöä, kun te tuotte. Niin, niin. Viime viikolla te saitte tämän kivuliaan voiton. Näin voisi sanoa, Vikillä sattuu olla sen verran tyhjää tilaa täällä päässä, että siinä ne missien nimet sopivasti solahti. No miltä tuntui voittaa tuommoisella puhtaalla knoppitiedolla? No hienolta tuntui, kun mä kuitenkin melkein Mensan jäsen, niin tää oli aika semmonen easy biisi keikka meille. Siinähän Mensaa tarvitaan. Ja mä oon nyt antanut teille tarkoituksella vähän tässä kaulaa viime viikkoina. Kiitos, että hei Joon. Thanks, oikeesti. Kiitos. Kiitos. Nämä tulevat voitot. Kiitos, Joona Kortesmäki. Hän on hyvä pelaaja. No mut nyt teille tulee tuskanen alamäki tästä alkaa ja voittohan tästä tulee, koska lajina on Mannekiin jenga. No. Ja tässä tarvitaan hienomotorisia taitoja erityisen paljon tänään. No hyvä homma, koska meiltä niitä löytyy. Mm, eihän taitoja. Niin, hienomotorisia taitoja. En mä taidoista tiedä, mutta meillä on ihan älyttömän huikeat fanit tänään mukana, kannattajat. He ovat Vantaa Rökikset! Aivan sekaisin. No niin. Nää kato, kun nuoret siis... Katon. No niin. Kortesmäki alas! Yle-X on paras! Tässä on loistava esimerkki, kun nuoret naiset saa haistella liimoja. Näin siinä Kantaalla. Joo, tytöt tuli puolivaloilla kannustaa. Okei, hienoa, että te näin kunnioittavasti suhtaudutte faneihin, mutta idea on se, että meillä on minuutti aikaa tässä jengapelissä, tiedätte lain, eli siellä pitää ottaa tämmöisestä puupinkasta näitä palikoita ja ylintä riviä ei saa ottaa. Ja jos tää pinkka romahtaa... Ei saa ottaa. Ei saa. Mitä sä sanot, jos mä tekisin näin? Pahis! Kiitti! Ne tykkää tommosista pahoista pojista siellä Vantaalla, mutta... Tänään tässä auttaa hieno motoriikka eikä tommonen kovistelutehoa. Meillä on minuutti molemmilla aikaa ja mannekiini käsillä, jotta tää ei liian helpoksi menisi, niin näillä pitää nostella näitä palikoita kuppiin. Ja se kummalla on kupissa enemmän haasteen loppuessa, se voittaa. Ootte sitten valmiit? Me ollaan valmiit, niin me ollaan valmiit. Niin perversi jätkä, mistä sä oot saanut? Ne on mun himasta. Pöllit. Niinpä tietenkin. Minuutti aikaa. Okei, okay. Molemmat valmiina. No niin, en... Molemmat on valmiina. Minuutti lähtee nyt! Come on, Mäkkäri! Aivan helppo. 1-0, 1! Ei! Come on, me ollaan häviöllä. Nosta! Hyvä! Joo, älä sitä laita sinne. Ota tuo. Mitä yleisö siihen sanoo? Huutakaa! Nopeepa. 3 minuuttia aikaa. Mulla jää puuttuu kädet! Anna mennä. Mitä sä oot tehnyt? Mitä sulla on noin paljon? Nyt tarvii vaan vauhtia! Yleisö kannustusta! Herra jeesta sentään! Varo! Mene pois siitä! Hyvä! Se tipahti! Hyvä, enää mennä vaan, ihan rauhassa. Oi, mennään romahtaa! 10 sekuntia! Enää 10 sekuntia! No niin, ei vaan käsiä yhteen! Mitä täällä tapahtuu? 5, 4, 3, 2, 1! Aika! Oh yeah! Mahtavaa! Katsotaan, kuinka monta tänne kertyy kuppiin. No niin, lasketaas. Oho, pista. Katsotaas. Kato, oot treenannut viikon. No mä en muuta oo tehnyt tässä. Lasketaan nopeasti. 2, 2, 4. 2, tässä on 6 yhtä. Nyt on 6. 2, 8. Herranjumala. 10, 12, 14, 16, 17. Älä lisää sinne. No ei, se oli vahinko. Mä katsoin, että huomaatko. Meillä on 3. 6. 9. Eikö joo. 6. Nyt on 9. Paljon? Paljon? Ei sillä mitään väliä, lyö vaan tiskiä. Täällä on vielä 4 jälleen. Yksi. Huts! 6 meni ohi! Ei vitsi, sä oot kova jätkä. Ja tällä viikolla... Tää on tosi miesten laji. Joo, tää... Onneks olkoon! Hei! Mannekiini jengä, saa varmaan kavereita, kun voittaa tämmösen lajin. Niin tämä tarvit. Tän viikon Yle-X vastaa Kortesmäki-kisan voittaja on minä! Joo, ei auta. On se kova jätkä.